Tervetuloa ohjelmaan We Believe, tai Me uskomme. Minä olen Matti. Minä olen Katie. Minä olen Morgan. Ja tämä Me uskomme tai We Believe-ohjelma on tarkoitettu teille, jotta te voitte tietää, että me olemme kristittyjä ja että uskomme Jumalan. Te voitte katsoa meitä nettisivullamme webelieveshow.orgissa tai sitten Facebookissa. Kirjoita meille ja jaa meidän kanssamme teidän usko niin kappaleita ja siitä, mitä te uskotte. Mutta tänään meidän sanoma on Jeesuksesta, Kristuksesta, Jumalasta ja Pyhästä Hengestä. Me uskomme Jumalaan, iankaikkisen Isän ja hänen poikaansa, Jeesuksen, Kristuksen ja Pyhän Henkeen. Me uskomme siitä, että Jumala on meidän taivaallinen Isä, että hän tuntee meidät täydellisesti ja hän rakastaa meitä täydellisesti. Hän on meidän henkemme Isä ja olemme hänen lapsia. Ja minä tiedän, että hän rakastaa meitä kaikkia. Hän on antanut meille täydellisen suunnitelman. Se kutsutaan pelastussuunnitelmaksi. Ja voimme oppia tästä pyhissä kirjoituksissa. Me myös uskomme Jeesuksen, Kristukseen ja siitä, että hän on niin tämän täydellisen suunnitelman keskipiste tai keskipiste. Jeesus Kristus tuli tänne maan päälle ja hänen kautta me voimme palata Jumalan luokseen. Jumala on antanut meille niin tahdon vapauden ja me voimme joko seurata Jeesusta, Kristusta tai sitten me voimme seurata niin muita keinoja. Jumala haluaa, että me olemme onnellisia ja niin meidän matkallamme niin takaisin hänen luo. Me voimme seurata Kristusta ja tuntea sitä rauhaa ja iloa, mitä hän haluaa meidän tuntevan tässä maailmassa ja tässä elämässä. Ja mä itse tiedän, että Jeesuksen, Kristuksen sovituksen kautta me voimme voittaa kaiken. Ei ole mitään muuta keinoa, jolla me voimme päästä takaisin Jumalan luo, paitsi Jeesuksen, Kristuksen ansiosta ja hänen evankeliuminsa kautta. Mm-hmm. Ja me emme ole täydellisiä ihmisiä. Ja sen takia Jumala on antanut meille Pyhä Henki meidän elämässämme. Ja se on hieno lahja Jumalalta. Ja Pyhä Henki todistaa Jeesuksesta, Kristuksesta. Ja hän auttaa meitä huomata, mitä on oikein. Ja hän aina haluaa auttaa meitä. Ja me voimme tuntea siitä, kun me rukoilemme. Ja me voimme kysyä Jumalalta, onko tämä totta? Ja Pyhän Hengen kautta me voidaan tuntea siitä. Ja mä tiedän, että se on totta. Ja että Jumala on meidän taivaallinen Isä ja että Kristus on hänen poikansa. Ja me olemme hyvin onnekkaita, kun meillä on tämä tieto Jeesuksesta, Kristuksesta, Jumalasta ja Pyhästä Hengestä. Ja me kaikki tiedämme, että tämä on totta. Ja me tiedämme, että jokainen ihminen maan päällä, jokainen Jumalan lapsista voi tietää itselleen, että tämä on totta. Rukoilemalla Jumalaa ja kysymällä häneltä suoraan, onko tämä edes totta ja ovatko hänen tiet oikeat ja suorat, kuten hän on sanonut. Ja tämä tieto on auttanut minua henkilökohtaisesti tosi paljon minun elämässäni. Moi moi! Moi!